Heipä hei vaan kaikki katsojat. Eile oli välipäivä, kun en tehnyt jaksoa ollenkaan, kun, kun tosiaan mulla oli se, se tuota, minun kaveri, se Sari oli kylässä, yökylässä. Mulla on pastilli suussa, semmoinen tervapastilli. En välttämättä tykkää tästä mausta yhtään, mutta se nyt on siellä. Niin tuota, ja kyllä, oli kaset silmälästä. Mitä mulle kuuluu? Oli ihan kiva, kun se oli käymässä, se Sari. Ää, ää, pelattiin, pelattiin tuota Splendoria, korttia, niin kuin Arabiaa ja sitten ää, niin kuin useammalla korttipakalla semmoista, kun mä en nyt muista mikä sen pelin nimi on, mutta se on niinku Skippotyyppinen, mutta siinä on paljon niitä pelikortteja. Niin kuin, että liitetään useampi, vähintään kolme pelipakkaa. Meillä oli sellaisia niin sikin soki pelipakkoja paljon, josta niin kuin aina puuttuu joku. Niin mä vaan lätkäsin ne kaikki yhteen. Mitä silloin, veli? Ähm. Joo. Ähm. Se nyt loiskuu tuo suussa, tuo, tuo karamil. Mitä mä oon tehnyt? En mitään. Paitsi tein minä kyllä ruokaa. Tein aamusta ruokaa ja kello on nyt yhden paikka iltapäivällä. Vähän ennen. Ruokaa on tehnyt paistoin nuorimmalle kananmunnaa ja itsellenikin, kun se tykkää kananmun, paistetusta kananmunasta, niin se sitten sanoo, että kun mä kysyin, kun se herästä, mitä sä haluaisit syödä aamupalaksi, niin se sanoi, että kananmunnaa. Niin paistoin heitin sinne, kato, mitä sattuu. Kato, niin kuin yksi makkara oli jääkaapissa ja eilen silputut tomaatit, kun oli ollut tarjolla näin. Niin siellä oli muutamia paloja, niin heitin sitten sinne. Ja, juuston loppu, piliputin sinne ja mitä sattuu. Sitten taisi olla sellainen vähän Karjalan piirakka. Oli pussissa viimeinen, niin sinne upposi. Joo, ää mitä mulla on muuta asiaa. Ä, löysin, kun tuossa siivottiin, kun tuota oli menossa Vaasaan ja se keräsi sitten kaiken näköistä tarviketta, mitä se tartti tar tar siellä. Ja, ja, sitten samalla otettiin semmoisesta yhdestä kaapista tuolta apukeittiöstä sieltä ylähyllyltä jotakin tarviketta. Niin mikä sieltä löytyi. Ä, muistaakohan jotkut, kun ei ollut vielä robottiimureita. Sillä lailla ei ollut nupputekkeitä asurakkaa niin tuota, ei ollut sillä lailla vielä robottiimureita. Vaan me oltiin edelläkävijöitä. kahtokasku kun tämmönen löytyi. Enkä yhtään muista, että mitä kautta tää tuli. Ostettiinko me ihan itse vai, vai millä lailla. Niin... Kato! Mallia antiikki. <tuhu> Oli tämmönen, tämmönen tuota, robottiimuri. joka, joka tavallaan niin kuin ee, Sillä lailla, että siihen pantiin tuota... Tämä piti ensinnäkin, täällä on johtokin, ee, piti ladata. Ja sitten siinä oli kaksi nappulaa. Että onko tämä peräti, että onko tämä niin kuin, että hiljaa ja... Hiljaa ja lujempaa vai onko tämä, että päälle ja pois? Minä en tiedä, tässä on yksi nappula ja kaksi nappulaa. Kuitenkin todettiin vaan, että onpas ne robuttoimurit köppäsiä. Ää, niin niissä oli kato, ää, eihän se nyt mitään imeenyt, vaan siis niinku, ää, siihen pantiin, kato tällainen, tässä on vaikka kuinka paljon näitä. Ää, laitettiin tuota, tämmöinen paperirätti, tai mikä tämä nyt on semmonen. vähän niin kuin sitä, mikä se on mikrokuitua, tai sellaista, semmoinen ohut rätti, pantiin tähän, se tarttuu tähän, kato tällaiseen. Näin. Ja sitten vaan pantiin pyörimään. Niin tuota, se on siellä ollut ja mä ajattelin, että ihan huvikseen minun pitää kyllä joku päivä tätä kokkeilla. Tänään tai huomenna kokkeilen sitten ja otan videolle, että miten köppäinen se oli. Mutta katsotaan. Nimittäin haluan sen pois tuolta yläkaapista, turhaa vie tilaa. Kuinkahan kauan se on siellä ollut. Ei tullut siis käyttöön meillä silloin. Siitä on niin kauan todettiin vaan, että huono keksintö. Ee, mutta en mistä minä en tiedä, se vähän niin kuin harjaa sieltä niin kuin pölyjä pois. Mutta katsotaan niin. Minä haluan kokeilla, että ensinnäkin A, toimiiko se ees? Ja B, e, miten luijaa sen pystyy heittämään roskiin? <tum> Ei, huvikseen ajattelin, että e, jos se toimii, että se yleensäkin kulukee niin minä laitan sen heti paikalliseen roskalla vaan, että nyt saa joku tulla äkkiä hakemaan. Hakea ja äö, porukalla nauraa sitten sille. Niin. Joo, se on vaan niinku kerran kokeiltu ja todettu, että ei tule käyttöön. joo, mutta siitä on tosiaan niinku aikaa, että milloin niitä nyt oli sitten. Ei sillä lailla ollut robottiimureita, että minä niinku muistaisin, tie, että olisin tiennyt semmosista tai mitään aamulla, kun minä olin tuossa, taikka vähän aikaa sitten, ö, olin laittamassa ripsiveriä tuolla vessan peilillä, niin sitten hä, mä ajattelin, että jotenkin niin tökkii nenäkarvaa sillä lailla, vaikka naisillahan ei tietenkään kasvon enää karvat. Niin, niin sieltä pikkusen niin tökki tulemaan sellaista jännää, niin mä otin sitten semmoiset atulat ja, tai pinsetit ja nypin sitten ne, mitkä tuli pois. Ja sitten tulin kahtoneeksi sinne sieraimen sisään ja totesin, että voi, siellä on valtavaa, niin kuin semmoista räkää, näin, Että otanpa sitten äkkiä paperia niistä. Niin, niin otin sen paperin kätti. Tämä on niin hirveän mielenkiintoista, teitä kiinnostaa tämä ihan valtavasti. Ja haluat tarkasti kuunnella ja kuuntelette vielä monta kertaa perätysti. <tuh> Mulla oli jo se räkäpaperi kädessä Vessapaperi tietysti, niin sitten äh, satuin vielä nostamaan nenän sinne peiliin päin. Ja hengähdin sillä, näin, minkälainen räkäklöntti tuli sinne peiliin. Niin itekseni vaan naurotta voi hyvääni aika, jos minä olisin sillä, sillä räkänenällä tullut tänne ja jotenkin puuskahtanut jostakin asiasta, niin sehän olisi tuossa televisiossa. Ja se näkyy, taikka sitten se olisi mennyt ihan tuohon kameraan ja te olisitte oikein nauranut siellä sitten, taikka oksentanut siellä porukalla. Öö, joo, tuo ei ollut mikään asia, tuli vaan mieleen. Joo. Öö, mä tänään taas puhuin siitä itsekseni. No kyllä Ellallekin siitä sanoin, että pitäisi... sanoinko Ellalle vai ajattelinkohan? No limite oli miten oli. Että ne tomaatit pitäisi nyt luo... Kyllä minä nyt tämän viikon aikana, niin ei viikon, vaan viikonlopun aikana, niin meinaan siirtää ne tomaatit sitten niin kuin isompiin purkkeihin. Joo. Taas tässä lentelee joku ötökkä. Ei se ole ötökkä, kun se on joku minun hiuksen pala tai pöly tai joku. Niin. Silloin, kun minä aloitin tämän Mantyla-Aka-höpinät, en ikinä milloinkaan maailmassa ajatellut pääseväni jaksoon 94. Saatikka sata hyvänen aika. Ajattelepas oikein. Sata on niin lähellä. Ää, me tuossa Jimin kanssa justiin puhuttiin eilen tästä aiheesta ja ihmeteltiin, että miten voi olla, että näitä on näin paljon näitä jaksoja tullut. Millä lailla? Ja joku oli siellä huomannutkin, että minä olin vaihtanut kaikille mäntylä aka höpinöille samannäköisen, sellaisen vihreä rantu, se tumpneili. Tuota, että te siitä samasta niin kuin löydätte sen nopeammin. Koska se aikaisempi, siinä oli aika hauska kuva ja siinä oli ne ää, meidän koiratkin, mutta mutta tuota, toista koiraa ei enää ole, Ja sitten se jotenkin menee niin kuin hukkaan sinne kaiken videoiden sekaan. Niin mä, että nyt laitan sitten niin, että te vihreällä rannulla löydätte mäntyläakat. Ja sitten jos se onkin tuota live, niin sitten minä laitan, laitan siihen tuota sen punaisen rannun. Ja sitten siellä joku kyseli, jo, siitä on nyt jo aikaa, että minkä takia minun öö, kanava on niin hirveän sotkuneen, tai sikin sokinen. En tiedä. En osaa sanoa, minkä takia on. Minä en ole niin hirveän näppärä noissa asioissa. Eh, mutta eh, sen voin sanoa, että tosiaan ne livet, eh, yleensä menee sinne live alle, paitsi se yksi live, jonka minä olen, sen 89 jakson, minä olen joutunut sen, niin kuin, eh, Editoimaan siitä mallista, mikä se silloin oli, kun siellä oli vähän häslinkiä siellä loppupuolella. Niin se on siellä videopuolella nyt sitten. Mutta ää, jos on joku jakso hukassa, niin kurkatkaa, onko se mahdollisesti mennyt sinne live-puolelle vai videopuolelle. puolelle Kuitenkin Mäntölaakaan höpinöt on joko vihreällä rannulla, jos se on etukäteen nauhoitettu, tai punaisella, jos se on live. Äh, Eli kun nyt kohta tulee, viikon päästä tai jotakin tulee se, riippuu siitä, miten uh, ahkerana minä teen näitä jaksoja. Että jos minä teen joka päivä, niin se on perjantaina. Mutta jos minä pidän jonkun vapaapäivän siinä, niin se menee sillä lailla eteenpäin. Sadasjakso, äh, sadas jakso, niin sinä päivänä pidetään live. Että se on ehkä siellä jossakin ensi viikon loppupuolella tai jotakin. Sadas Mäntylä, Akan höpinät. Ajatelkaa, miten se on edes mahdollista? Mä, mä en niinku ymmärrä, miten se on yleensäkään mahdollista. Ja sitten kun ajattelee, mulla ei ollut yhtään mitään asiaa edes. Niin, mä oon hirveän kiitollinen, että te olette jaksanut seurata minua, minun kanavaa. Se on kyllä kiva. Mm -hmm. Jos taustalla kuuluu semmoista piippaamista, niin pyykinpesukone on valamiina. Se on kyllä kaukana täältä, mutta minä kun kuulen sen niin helposti, niin ehkä tekin kuulette. En tiedä. Hmm. Joo. Öö, mitäs muuta tänne kuuluu? Öö, Pitäisi imuroida. Mä kyllä eilenkin vähän imuroin, mutta en niin nuukasti. Että sitten kato, niitä taas kulukeutuu niitä villakorjaa sieltä niin esille. Ja nyt oli tuohon etteiseen portaiden alle taas tullut jostakin. Pitää muroja. Mm. Jaha, nuppu lähti maailmalle. Oltiin aika paljon nupun kanssa eilen ulkona, kun oli niin nättiä se ilma. Ja tuota, ihan vaan niinku polttopuita keräiltiin ja tämmöistä niin lässyläätä. Oltiin siinä ja oli niin mukaan. Hmm. Meillä on tullut polttopuita, semmoisia metrisiä, mä varmaan sanoinkin joskus ää, metrisiä ää, toita, halakkoja tullut, niin minä ootan, että mä ensi viikolla rupean niitä sitten pilikkomaan. Joo, ää, en nyt vielä tänään enkä huomenna. Niin. <tuh> ää, jotenkin minä näytän hirveän väsyneeltä. Eilen mä olin väsynyt. Mä olin jotenkin niin väsynyt, vaikka se sarki oli silloin vielä niin kuin se oli edellisen yönä ollut ja pelattiin hirveästi. Mutta jotenkin minä sanoin sille, että mä on niin mahottom, Tässä taas tulee jotakin. Driver Upstation. Cancels, cancels, cansk. -sc. Are you sure? Jees, minä en halua mitään skanskylskä Ja sitten äh, tuosta ja klose. Äh, en tiedä. Minä en tiedä, mikä, mikä, tuossa nyt niin skannailee. En halua. Hei, tänään muuten kävi semmoinen asia, että yhtäkkiä semmoiselle kaverille, joka on jo minun kaveri tuolla Fasepookissa, niin yhtäkkiä tuli ää, eilen vai tänä aamuna, jompikumpi, ää, tuli sellainen kaveripyyntö siltä samalta ihmiseltä. Ja minä ajattelin, että voi että, että onko siinä sitten käynyt niin, että, se, me ollaan niinku, että on jompikumpi räpsäyttänyt vahingossa, että, se on niin että me ei ollakaan kavereita ei olla sillä lailla oltu nyt tekemisissä pitkä aikaa, niin ei ole sillä lailla viestejä ja mitään lähetelty ollenkaan. Niin, niin siltä tuli sitten kaveripyyntö, ja sitten mä että no minä vastaan, otan sen vastaan. No, nyt sitten tuli niin, että sieltä tuli soitto. Siitä numerosta tuli soitto, ja minä en kerinyt tuota, vastaamaan. Semmoinen, se oli jännän näköinen se soitto, että tämä henkilö on yrittänyt soittaa. Se ei ollut niin kuin, että mä tietäisin, että se on WhatsApp tai Messenger tai mitään tämmöistä. Se oli joku ihmeellinen merkki siinä edessä. Niin minä sitten ö, yritin soittaa siihen samaan näin. Klik, soita. Niin hirveä kato semmoinen faksin naksutus sieltä. Hii! Tämmöistä, no aika huonosti oli matkittu, mutta kuitenkin semmoinen kiminä tuli sieltä. Ja tiettäkö, ne jotka on elänyt kautta, niin tietää minkälainen se faksin ääni on. Sellainen ääni. Ja sitten minä pani äkkiä kiinni sen, että mikä tämä on. Ja tuota, sitten sieltä tuli heti viesti Messengeriin, että öö, öö, se niinku. Hmm. mitähän siinä luki ees? No en minä jaksa sitä ruveta etsimään. Se oli kuitenkin kirjoitettu niin, että kyllä se oli suomea, mutta minä jäin miettimään, että tämä ei nyt kyllä oo. Se on jotenkin se. Tai sillä lailla jännästi kirjoitettu. että se ei nyt millään voi. Olisin ajatellut, että hän olisi laittanut semmoisen viesti, jos hän oli oikeasti. Hän olisi laittanut, että anteeksi en kerinyt, mulla oli semmoinen asia ja kuinka ja näin ja näin, niin kuin tiedätte. Mutta se vastaus oli sellainen, että heti mulle tuli mieleen, tämä ei ole se ihminen ees. Mä et, mitä? Niin mulla oli pakka laittaa sitten, mä menin katsomaan sitten vasepokki. Tämä on tykkänä eri profiili. Samaa kuvaa, mutta sitten kun avaa sen, niin siellä on vaan sitä profiilikuvaa näin. Ei ole mitään muuta. Sitten taas se joka on oikea, niin siellä on hänen niin kuin päivityksiä. Niin mä äkkiä otin pois sen kavereista. Ja sitten minä laiton siihen oikeaan, että mikä, mikä, miten on. Että laiton siitä kuvakaappauksen siitä meidän ke niin kuin puheluja näin ja viesti. Että, ootko sinä tämä? Ja selitin tämän tarinan, että minä poistin sen kavereista, että kun tämä tuntui niin kuin, että tämä et ole sinä. Kun se on niinku... No hävettää sitten, jos se olikin. Se tuntuu, että se tuli jostakin ulkomailta. Se niinku... Zzzz... Minkälainen se vaksi ääni on? Sellainen inhottava. Niin mua ärsytti, kun pitäisi aina kahtoa, kun tulee kaveripyyntö tai sellainen. Ensimmäisen meet katsomaan sinne Facebookiin, onko sillä jo olemassa profiili. Oletko sinä sen kaveri? Niin minä mokasin siinä. Mutta enkaan minä nyt joutunut johonkin listoille, kun minä soitin siihen numeroon. Kun minä napsautin sen pois sitten. Vai onko niin, että ne sai minun numeron nyt sitten talteen ja ne rupeaa lähettämään kaikkia paskaa minulle? Vai mitä? Minä en tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta ei se kyllä minun mielestä se ei ollut normaalia. No, mistä minä tiedän? Joo. Tällaista aika paljon on sellaisia, niin kuin Facebookissa tulee näitä äh, ystäviä, tai niin kuin, jotka on minun Facebook-kavereita, niin sieltä tulee, että mm, äh, minun tilini on kaapattu, älkää ottako minua kaveriksi, jos minä. Tiettekö, tätähän on, on tosi paljon. Että ne köppäset ihmiset tekee ilikeyttä. Niin. Niin tuo vähän vaikutti semmoiselta. Joo. Mutta kun sitä ei välttämättä itse huomaa. Yhtään ei itse tiedä ennen kuin toinen joku kertoo. Että nyt on tämmöinen tilanne. Niin. En mä tiedä, pitääkö siinä sitten sen henkilön, jonka tili on mä en tiedä, mitä se kaapattu sitten. Kai se tarkoittaa, että se on niin kuin otettu, joku on ottanut käyttöön jollain lailla. Tai kopioinut tai jotakin. Niin sen ihmisen pitää varmaan nyt ilmoittaa sitten Fasebookki. Että nyt on näin käynyt tilanne. Mutta en minä tiedä. Mä en oikein tiedä. Joo. Ähm, mitä meinaan tänään tehdä? No niin, ajatuksena olisi, että minä siirtäisin ne tomaatit. Jos minä semmoisen saisin tänä viikonloppuna tehtyä, se olisi niinku oleellinen, koska niissä on jo pitkät varret. Nehän pitää istuttaa sitten niinku varsineen sinne multaan, että vaan ne yläsirkat sieltä esille. Mm. Niin tulee vahvempia sitten. Ja tässä voi kasvattaa semmoista hontelua oksaaneen. Vaikka en sinänsä ole mikään hortonoomi, että en välttämättä tiedä asioita. Niin, mutta näin olettaisiin. Joo, ja sitten ää, oliko mun molemmilla vanhimmilla tytöilläkin, niilläkin oli ton Mattia niin kasvatuksessa. Ja mä ellalta tänään laitoin ääniviestiä, että mitä jos haluaisit tuota, ton Mattia kanssa, niin minä voisin sillekin purkittaa ja antaa. Mm. Joo. <suh> niin. Siellä se tylleröinen. Millä lailla? Kyllä se on niin mahotonta, että mä en tätä vasenta oikeaa hahmota ollenkaan. Millä lailla minä saan sen pienen tytön sieltä näkyviin? Ei sitten millään lailla. Kato, minä on niin paksu. Siellähän se on. Siellähän se nainen on. Niin. Nuppunainen. Siellä se on. Äh, sillä on... ja äh, jaha. Mitäs? nyt tähän tuli tämmönen, että uusin Windows-update pitää nyt lähettää. Tässä on vastaus OK tai Restart Now. Mitkä vaihtoehdot tuommoista? En mä halua sitä Windows 11. En halua. Mitä varten se tuommoista tukkii tuohon? Minun pitää kysyä, jos Jimi ymmärtää tätä, tai joku, jos ymmärtää. Minä en tiedä, miten tämä otetaan tästä pois, kun vaihtoehtoja on vaan huonosti. Mitä varten tuo tuossa tökkii? Eihän mä voi painaa OK enkä restart nauku. minä en sitä halua. Mistä minä sen otan pois, tuommoisen? Hm. Ärsyttävää. Sitten mä saanko essa... tämän tähän päällimmäisen? Eikä se anna tätä OPS-sää edes päällimmäisen. Tämä on ihan typerää. Tämä on niin typerää kuvaa voi olla. Tämän varten se väkisi yrittää tuota yhtä toista mulle tykkiä. Minä en tykkää siitä. No niin oli miten oli. Ehkä se ei sitä kuvaa. Ehkä se kuvaa kuitenkin minun naamaa. Vaan vaikka se on tuossa. Minä en tuskin näe koko ihmistä. Kun se on tuossa eessä. Mm. Mutta ehkä, ehkä se ei teille tuu näkyviin. Ää, joo. Ää, Mulla on täällä niskassa semmoinen, kato, kun mä en tiedä minkä takia mä aina raaputan sieltä niskasta, tuota hiusrajasta justiin. Niin sinne tulee, kato, semmosia, semmosia, tiedätkö kun rupia, kato, kun on raaputtanut verille. Sitten minun pitää, kato, nyppiä ne ruvet pois sieltä. Ei ne isoja mutta kumminkin häiritteet. Mm. Ah, mitäs muuta? Mieli on parempi. Tykkään, että, että tuota... On ihanaa, kun tulee kevät. Mä toivotan teille kaikille seuraajille ihanaa, ihanaa, ihanaa kevän odotusta. Kesän odotusta. Heipä hei!